Tervetuloa ahtopaineen ihmeelliseen maailmaan. Meillähän oli tuossa ensimmäisissä penkityksissä tämän auton kanssa sellaista pientä ongelmaa tai ominaisuutta, että Sami ei saanut nousemaan ahtopaineita yli 1,4. Ja sillä 1,4 baarilla nyt sitten ajeltiin tuolla Artukaisissa ja oikeastaan jo siellä ollessa niin tein sitten päätöksen, että mitä muutetaan asiassa. Meillähän on siis toi Turbosmartin 60 powergate. Tää on aika raakan kokonen. Elikkä jos se vähäkään pääsee raottumaan auki, niin sehän tarkoittaa sitä, että ahdot ei nouse niin paljon kuin haluttaisiin. Me koitettiin silloin Dynos tehdä jo niin, että me laitettiin sinne, meillä on siis baarijousi tuolla, ja me laitettiin sinne sitten se 0,5 jousi kaveriksi. Niin sillä me saatiin se sinne 1,4. Mutta ei sen yli. Ja mitä mä tein, niin otin sieltä pois makkiventtiilin, jolla nyt yritettiin ohjata niitä ahtopaineita, ja korvattiin se makkiventtiilillä. Meillähän on makkiventtiileitä kahta mallia. Tämä nyt ei monellekaan tule millään lailla uutena asiana, mutta ihan tällainen hyvä knoppitieto tämäkin. Eli perinteisestihän porukat on rakentanut ahtopaineen säätöjä yleensä, ja mekin ollaan tehty monesti, niin ihan tällä normaalilla 3-tiemakilla. Eli tämähän toimii nyt sillä lailla, että tähän tulee painetieto imusarjasta tai ahtimen kompurakotelosta, mistä se ei ikinä halua ottaakaan. Ja se vedetään tohon ykkösporttiin T-haaran kautta. Ja siitä T-haarasta menee sitten toinen pää tänne hukkaportin kellon alaliitäntään, eli siihen normaaliin käyttöliitäntään. Ja tällä tehdään tällä 3-tiemakilla vastapaineohjaus. Ja se tarkoittaa sitä, että se antaa sitten tällä venttiilillä tänne kellon yläpuolelle vastapaineen tätä alle tulevaa painetta vastaan. Mutta se ei aina riitä. Se saattaa joskus olla niin, että tämä portti alkaa hiipiä pikkusen auki, ja tosiaan tämän kokoisella portilla se tulee hyvin äkkiä ongelmaksi. Eli kun tuo 60 millin venttiililautanen tuolta pikkusenkin aukeaa, niin se alkaa oikeasti hukkaamaan sitten kyllä jo pakokaasua, joka ei pääse tuonne turbiinisiivelle. Niin siihen ratkaisu on sitten tämä toinen makkiventtiili, eli 4-tiemakki. Otan sen täältä pussista pois. Yhtäkkiä voisi sanoa, että samannäköinen, mutta onhan tää ihan erinäköinen. Eli siinä on se 3-tie, tämä on se edullisempi versio ja yleisempi versio, ja tässä on 4-tieversio. Ja miten tämä nyt eroaa? Niin tämä eroaa sillä lailla, että tämä 4-tiemakki ohjaa sen ahtopaineen käytännössä, näin lyhyesti sanottuna, se ohjaa sen joko tonne alle tai päälle. Eli tässä ei käytetä mitään T-haaroja tai mitään muutakaan tämän liittämiseksi. Tämä on erittäin, itse asiassa tämä on huomattavasti paljon kivempi asentaakin. Haluttiin nyt vaan testata ensin tällä 3-tiellä, koska tämä on se perinteisempi konsti, mitä moni käyttää. Eli tämä toimii vastaavalla lailla kuin esimerkiksi joku Pierpurin solenoidi tai muu vastaava. Mutta tämä toimii sillä lailla, että tuossa on inputti. Siihen tulee se painetieto sieltä imusarjalta. Sitten on exhausti, eli tähän tulee niin kuin vapaaseen ilman hengitys, eli yleensä tähän tulee semmonen messinkinen suoratin härveli. Sitten täällä on A- ja B-portit, ulostulot. Niin tää A-portti, tää on helppo muistaakin. A-portti, eli ylempi portti, kytketään ylempään kellonporttiin, ja B-portti, alempi portti, hukkaportin alempaa. Eli tähän ei tule mitään T-haaravirityksiä eikä mitään muutakaan,
vaan tästä saa suoraan vetää letkut tai putket. Meidän tapauksessa esimerkiksi niin noin nailonputket. Niin pneumatiikkaliittimet tohon pöks kiinni. Ja tää tosiaan ohjaa sitten sen ahtopaineen sillä lailla tänne. Et silloin kun me ei haluta, että portti aukeaa, niin silloin se antaa sen paineen tänne kellon päälle. Eli silloin se paine vaikuttaa vain ja ainoastaan tänne yläpuolelle, jolloin se lykkää tuota porttia kiinni. Eli samalla lailla kuin dumppi. Ja siinä kohtaa, kun ahtopaineen raja alkaa tulla vastaan, ja nyt tarvitsisi saada vähän pois, ettei yntää, niin siinä kohtaa se siirtää tää venttiili sitä painetta tänne kellon alle ja tietysti vähentää sitä täältä yläpuolelta. Eli sillä lailla me saadaan niin kuin todella paljon parempi kontrolli tuolle portille. Ja se pystytään täysin niin kuin ohjelmallisesti sit säätämään se ahtopaineen ohjaus. Ja siinä ei ole juurikaan enää niin kuin ulkoisia tekijöitä vaikuttamassa. Eli siellä saa olla oikeasti pakopainetta vähän viittavailla paljon, että se portti alkaa tällä ohjattuna rakoilla. Sellainen, no sanotaanko, että sellainen yleinen nyrkkisääntö on se, että tällä 3-tiemakilla saadaan yleensä joku siitä jousipaineesta joku puoli baaria esimerkiksi tai baarin verran enemmän ahtopainetta. Kun taas tällä 4-tiemakilla pystytään ottamaan vaikka kilo jousta vasten, niin joissain tapauksissa jopa yli 4 baaria. Eli tämä on tarkempi säätää, tässä on vähän enemmän hieromista niin kuin ekun puolelta, mutta sitten taas tämä on huomattavasti paljon parempi tapa toteuttaa se. Nyt meillä on ahtopaineet tällä hetkellä siinä 1,6 baaria ja täysin niin kuin close loopina PID pystyy pitämään sen ahtopaineen 0,02 baarin tarkkuudella vaaditussa koko ajan. Eli nyt ahtopaineen säätö tekee just niin kuin halutaan. Ja nyt meillä on tosiaan 1,6 siellä ja sillä saadaan se 700 heppaa puhki. Nyt ahtopaineen säätö toimii sillä lailla kun sen kuuluukin. Vaikka meillä on noin iso portti, niin me saatiin se pelaamaan oikein mahtavasti. Että saadaan jatkaa sitten auton NS-loppuun säätämistä, mutta nyt meillä on niinku jo tässä vaiheessa, niin meillä on siellä ihan riittävästi jerkkua, että Jiri pääsee nyt ajamaan, eikä pitäisi enää ahtojen seilailla. Näin kato sormilla täältä saranakohdasta ja sitten varovasti nostaa. Se on muuten lämmin. Aika huonosti kyllä menee kun... Katsooko se Tuukka tuolta sen Puolaakin, se on musta? Mahdollisesti tunnisti moottoriohjausnakutukseksi löystyneen tulpan tai jonkun vastaavan ja se veti ennakoita pois niin paljon, että loppu voima yksinkertaisesti. Moottori suojasi itseään niin kuin pitääkin. Kaikki kunnossa ja vetoja. Siltä näyttäisi. Pidetään hauskaa. Pääasiat on kivaa.
Mikä on fiilis ajaa nyt tälleen kotona ja tuollaisen yleisön eessä? On äärettömän mukava. On kiva ja ei tarvitse ottaa ressiä. Tänään vaan nautitaan ja pistetään hyvä show porukalle. Yes. Nyt on ihan kunnollakin porukkaa käynyt varikollakin ja meidän nipparikorttikin on varmaan puolet mennyt ja pari tuntia vasta ollut avoin. Joo, hyvää settiä. Tää on hieno tapahtuma, näitä on kiva kun tällaisia järjestetään. Vähän jänskättää, mutta eiköhän tää... Kokeillaan sitä. Hauskaa. Ei sitä mihinkään pääse. Oho. Käy vahinko vielä. Kunhan nyt ei vaan sattuis mitään. Nili kato kohta tällaisessa asennossa. Ei käynyt kuinkaan! Niin ja... Joo. Tuo imusarja kato ollut irti, niin se on voinut siinä vähän kääntyä. Ei se tästä nimittäin auki oo kyllä ollut. Niin mä mietin, että kyllä ei ne yleensä auki lähtee. No, päivän ainut vika. No, vika. Niin, vaan vähän ominaisuus.
ja missä ne on? Antakaa palaa! Siinä Jiri Haapala! Ristusnotta! Hyvä tapahtuma. Oli kiva, kun sai autolla nyt oikeesti vaan ajaa, vaihtaa pyörää ja tankata. Oli siellä ilmeisesti polttoaineen paineensäätimessä oli ANL hiukan löystynyt, niin sieltä nokottiin polttoaineet, mutta muuten ei mitään. Auto ei enää kärrylle ja siitä lähdetään sitten. Näillä eväillä varmaan käydään ainakin kerran reenaa ennen Kuopioon ja siellä sitten täys rähinä päälle. Auto käytetään vielä niin, että se säädetään ja avataan sitten ilokaasupullon venttiili. Niin katsotaan minkälainen autosta tulee, mutta tämä päivä oli äärettömän hyvä. Mä sain ajoaikaa tuolla ratin takana aivan törkeen paljon. Sai pari ajoa, pysty pelleilemään ton auton kanssa ja tekee kaiken maailman temppuja, niin oli hyvä. Kiitos Ideapark Seinäjoki tällaisen järjestämisestä. Kiitos Tuukka, kun teit tehdä hyvän moottorin. Kiitos teille, kun jaksatte meitä aina katsella. Telakkaa tommosia hienoja paitoja, painakaa viestiä tulee nimittäin. Rengastapalon 14 paria. Aika lailla. 14 kertaa 89 €, niin jokainen voi ynnätä paljon me kulutettiin tänään rahaa. Niin 120 litraa viinaa. 120 litraa viinaa, niin olisi suuri helpotus, jos tilaisitte ja noita paitoja, niin tukisitte vähän hommaa. Paljonhan niistä meille itselle ei tuu, mutta kaikki se on kotiin päin, niin helpottaisi hommaa. Nyt suljetaan kamera. Suljetaan kamera, lähdetään pesulle, pisulle ja palkintojen jakoon. Nukkumaan ei mennä vielä. Moikka!